Tässä videossa luodaan kokoelma omista näkymistä ja annetaan opettajatuutorille lukuoikeudet kokoelmaan. Aloita valitsemalla portfolio, sitten omat kokoelmat, uusi kokoelma. Nimeä kokoelma opettajatuutorisi ohjeiden mukaan. Tässä tapauksessa HOPS, sukunimi, etunimi. Sitten valitse seuraava, muokkaa kokoelman näkymiä. Valitse listasta kaikki ne näkymät, jotka haluat mukaan kokoelmaan. Ja valitse lisää näkymiä. Tässä vaiheessa voit halutessasi muokata näkymien järjestystä nuolinäppäimillä. Kun olet tyytyväinen näkymien järjestykseen, siirry eteenpäin valitsemalla seuraava. Kirjoita hakukenttään oman opettajatuutorisi nimi. Ja anna hänelle lukuoikeudet valitsemalla lisää nimen edessä. Siirry sivun alareunaan ja valitse tallenna. Nyt opettajatuutorisi on saanut tiedon, että hänellä on katseluoikeudet kokoelmaasi ja hän voi antaa myös palautetta työstäsi. Mikäli haluat muokata omaa kokoelmaasi jälkeenpäin, löydät kokoelman valitsemalla portfolio, omat kokoelmat ja pääset muokkaamaan näkymää klikkaamalla sen auki otsikosta ja välilehden kohdalla valitsemalla oikeasta yläreunasta muokkaa sisältöä.